Olen tosiaan yksi pöyryn lähes 100 ympäristöasiantuntijasta Suomessa ja Ruotsissa. Ja aiheeni on tosiaan tänään jätebat, jätteen käsittelyn parhaita käyttökelpoisia tekniikoita koskevat päätelmät, joka annettiin tuossa elokuussa. Tämä on katsaus, ei päästä ihan jokaisen, eikä läheskään jokaisen päätelmän kohdalta ihan juurisyy-analyysiin asti, että mitä tämä tarkoittaa. Käyn lyhyesti läpi aikataulua, soveltamisaluetta ja pari keskeistä sisältöasiaa, sitten meidän pöyryreferenssejä täältä BAT-maailmasta. Ja aikatauluhan tälle on, että kun tämä on nyt annettu tämä BAT-päätelmät, niin 6 kuukautta siitä, niin tulisi ELY-keskukseen laittaa selvitys, että täyttääkö vaatimukset vai ei. Mutta tässä on se, että ELY-keskukselta pitäisi tulla kirje näille direktiivilaitoksille, jotka kuuluvat tähän piiriin. Tässä voi olla pientä epäselvyyttä, jos on vanha ympäristölupa ja ei ole vielä, johon ei ole ollut uusintoja, jolloin tämä direktiivilaitosmääritelmä on voinut jäädä vielä tekemättä, mutta noin yleisesti ottaen. Ja tosiaan tässä voidaan, jos ei täytä, niin sitten voidaan ilmoittaa myös näin, että tämä ei tule täyttämään ja tehdään sitten ympäristölupa muutoshakemus. Ja todellakin näistä päätelmistä poikkeamista voi hakea perustellusti, josta tulee ehkä vähän enemmän myöhemminkin vielä. Ja soveltamisalueet, vaaraton jäte, on luokiteltu erilaisiin käsittelytyypeittäin ja sitä myötä annettu sitten rajat, siis vaarattoman jätteen rajat näille tyypeille, mikä tuossa on lueteltu biologisesta käsittelystä, jätteen käsittelyssä tuottamaan jäteveteen, niin loppukäsittely on 50 tonnia päivä, jolloin ruvetaan soveltamaan näitä BAT-päätelmiä. Jos on hyödyntämistä tai hyödyntämisen loppukäsittelyyhdistelmää, niin silloin on 75 tonnia. No sitten taas mädätykselle on 100 tonnia. Tämä on hyvin nyt tämmöinen yleinen katsaus. Nämä pitää, mitä tiedättekin, ketä ja talon toiminnanharjoittajia, että nämä pitää katsoa tapauskohtaisesti. Ja mitä menee sitten tähän vaarallisiin jätteisiin? Siellä se raja on 10 tonnia päivä. Ja tässä on nyt vaan laitettu 4 kohtaa, mutta tähän löytyy kaikki, mitä oli tuolla edellisellä sivulla mainittu, eli biologinen käsittely, fysikaalis-kemiallinen käsittely, mutta sitten löytyy myös liuottamien talteenotto ja regenerointi. Ja muun muassa sitten, mikä mä halusin tuoda tähän esille, että myös yhdistäminen, sekoittaminen ja uudelleenpakkaus koskee vaarallisten jätteiden osalta. BAT-päätelmät siis. No jos on taas väliaikaista varastoinnista kysymys, on 50 tonnia päivä. Ja ei tyypillisesti koske sitten varastointia, välivarastointia jätteen tuotantopaikassa. Tässä soveltamisessa nyt on huomattava siihenkin sit se, että jos tehdään useampaa toimintoa, jotka kuuluvat direktiivilaitos jäte, nimenomaan nyt jäte, BAT-päätelmien alaista toimintoa niiden ja jätedirektiivin tarkoituksen laitoksen, niiden toimintojen kapasiteetit lasketaan yhteen. Mutta sitten, jos on eri direktiivilaitostoimintoja, niitä kapasiteetteja ei taas lasketa yhteen. Ja jos on muuta käsittelytoimintaa, jätteen käsittelytoimintaa, joka ei kuulu tähän jätedirektiivin piiriin, sitä ei lasketa mukaan. Ja tästä on tullut YM-muistio nytten lokakuun, tämän kuun alussa, josta voi, että tätä on pohdittu laajemminkin. Ja mä luulen, että just näissä
yrityksissä, joille ei ole vielä tehty aikaisemmin sitä direktiivilaitosmääritelmää, niin tästä voi tulla jotakin sovellettavaa ja tulkintaa. Periaatteessa jäteasetus, jätelaki 13 pykälä alakohdistahan näitä rupeaa löytymään, mutta tässä on varaa tulkita. Sitten muistettava myös, että mihin ei sovelleta, eli kaatopaikat. Ja sitten jätteen poltto, pyrolyysi ja kaasutus. In situ, maaperän puhdistus. Kuonan ja pohjatuhkan käsittely. Tuhkat sinällään kuuluu, mutta ehkä enemmän sieltä sähkösuoratin puolelta. Mutta sitten kun on nämä kuonat ja pohjatuhkan käsittely, jotka on aika selkeästi erityyppisiä, karkeampaa, liukenematonta. Tai haitta-aineet suhteellisen tai hyvinkin liukenemattomassa muodossa. Sitten on romumetallisulatus ja muun muassa happo- ja emäisten regenerointi. Näissä on se, että nämä yleensä kuuluu sitten vielä jonkun muun BAT-päätelmien piiriin. Mä puhun aina jätepatista, mutta mä yritän nyt puhua BATista sitten. Keskeistä sisältöä. Mä tuon esille vaan pari asiaa. Kaiken kaikkiaan näitä päätelmiä, oliko niitä nyt 53, plus sitten vielä luku 6, jossa käydään läpi, mitä määritelmiä on se paras käyttökelpoinen tekniikka, mitä toimintoja ne voivat olla. Mutta keskeinen sisältö, kun näitä ilmoituksia ja lupavelvollisuuden täyttämistä, siis BAT-päätelmien raja-arvojen täyttämistä ruvetaan tekemään, on päästöinventaario, johon oli se puoli vuotta aikaa. Tai sitten jos heti todetaan, että ei, tai alkuvaiheessa, niin sitten voidaan ilmoittaa, että me teemme lupahakemuksen muutoksen. Ja lähtökohta on siinä, että tunnetaan ja tiedetään, mitä laitokselle tulee. Ja siinä minusta nyt, mitä Katrikin toi esille, tämä massavirtojen jätetietojen hallinta on oleellista ja varmaan tulee nyt jatkossa toivottavasti kehittymään kaikki lohkovirtakaaviot, mitä sä toitkaan. Ehkä se ei ollut virta, mutta jotain tällaista hienoa. Ja kuulostaa, että pitää saada hallinta. Koska tällä, kun tiedetään, mitä jätettä tulee, minkä laatuista se on, niin voidaan päästä arvioimaan myös sitä, että mitä päästöjä tulee, joka on tämän jäteinventaarion yksi keskeinen elementti. Ja sen lisäksi, että mitä ne on ne päästölähteet ilmaan ja veteen, niin myös merkityksellisyys pitää pystyä arvioimaan, varsinkin jos haluaa poiketa näistä raja-arvoista. Koska jos tietoa ei ole tässä päästöinventaariossa esitetty, niin on vaikea arvioida päästöjen merkityksellisyys. No, lähtein on nämä jätteiden laatutiedot, määrätiedot, ympäristötarkkailuraportit ja tarvittaessa täydentävät tutkimukset. Katsosin, että jos on laitos, jota ei ole aikaisemmin vanha ympäristölupa, niin voi olla tarpeen tehdä tarkentaviakin tutkimuksia. Muuten varmaan mitä uudempi lupa, mitä uudempi laitoskin ja suurempikin, niin nämä voi olla hyvinkin jo tiedossa. Toinen keskeinen sisältö on nämä tarkkailuvaatimukset. Nämä vaatimukset on esitetty aineittain. Ja mitä jätteenkäsittelyprosessia tämä vaatimus sitten tulee koskemaan. Ja vaatimusten lisäksi tai ainekohtaisesti se, mitä koskee, on tarkkailutiheys. Plus sitten, mikä tässä ei ole, niin myös analyysimenetelmä. Tiheysvaatimus on yhdestä päivästä kerran vuorokaudessa. Sillä on tietenkin sitten aika paljon vaikutuksia, jos näin ei ole, siis tarvitaanko jatkuvatoimisia ja niin edelleen. Mutta ne on sitten tätä tapauskohtaista selvitystä. Ja tosiaankin toiminnanharjoitus haluaa poiketa näistä tarkkailuvaatimuksista, niin on perustellusti ehdotettava, mikä se tarkkailuvelvoite sitten on. Ja siitä on arvioitava se kustannuslaskelmien lisäksi, miksi monesti voi olla, koetaan tai on todellisuudessa kohtuuttomat kustannukset. On myös katsottava se, että mikä se on sitten se
ympäristövaikutus, mikä tällä jätet hyvä saavuttamatta. Ja sitten näistä minkälaisia, että jos todetaan, että nyt pitää nämä tarkkailuvaatimukset pitää tulee täyttää, niin miten se voidaan tehdä, mennä pitää innostaa uusiin, niin sitten löytyy sitten nämä tekniset kuvaukset, löytyy tarkemmin PREF-asiakirjasta, voidaan soveltaa. PAT-päätelmissä on vain tällainen lista. Ja tosiaan näitä raja-arvoja mä jo hieman kävin läpi, mutta yleensä ottaen ne on tosiaan ovat tiukahkot. Ja tuossa mä tosiaan myös menetetystä ympäristöhyödystä, minkä äsken sanoinkin, on pystyttävä kertomaan. Ja tosiaan, jos sitten tämä päästöinventaario, joka on siis puolen vuoden päästä oltava siellä viranomaisella, tai silloin kun teille se on se kirjattu, siitä laskettu se puoli vuotta, ei ole riittävän yksityiskohtainen, niin PATin mukaista tarkkailuvelvoitetta on sovellettava suoraan. Eli tässä tulee tämä viranomaiselle aikamoinen myös niin kuin harkinta ja määräysvalta, ja meidän kokemuksessa nämä poikkeaa myös jonkin verran eri viranomaisten kesken, jolloin tämä kannattaa huolella tehdä nämä. Huolella tehtävä ja varauduttava sillä lailla tähän vaihtelevaan viranomaistulkintaan. Ja sitten vielä lyhkäisesti näistä meidän referensseistä. Pöyry on tehnyt näitä kymmeniä BAT-selvityksiä eri BAT-päätelmien perusteella. Ja samoin poikkeamahakemuksia. Ja samoin me ollaan tehty poikkeamatarkasteluja esimerkiksi jäteveden puhdistukseen liittyen. Koska siinä ei enää tuijoteta välttämättä päätelmää, vaan pitää todella tietää, mitä vaihtoehtoa on ja mikä on ne ympäristövaikutukset, jos tätä kuormitusvaikutusta. Ja teemme myös päästömittauksia ja vedenlaatutarkkailuja tarpeen vaatiessa. Kiitos.